Tänään tehdään perunasalaatti. Kuori perunat kuutioinne. Keitä kypsiksi ja jäähdytä. Sillä välin tee majoneesi, johon tulee 1 kananmuna, 1 teelusikka suolaa, 1 teelusikka etikkaa, 1 teelusikka sinappia ja 3 desiä öljyä. Sekoita sauvasekoittimella tasaiseksi. Lisää majoneesi perunoiden joukkoon. Sekoita varovasti. Mausta perunamausteella ja valkosipulijauheella maun mukaan. Jos tykkäsit videosta, kommentoi alle ja tilaa kanava sekä laita peukku ylös. Kiitos, että katsoit.